27. päivä helmikuuta ja Velcast tekee jälleen sen, mitä pitää. Kami Sapanen, riemunanne ja riesananne ja mukana menossa uskollinen parivaljakon toinen osapuoli Metusalem. Hii jo hoi. Lumet on tiputettu katolta ja jäät ovat aiheuttaneet vakavia sairaalahoitoa vaativia vammoja, mutta 4 Raija Halvauksen kourissa pyörätuolissa uskollisesti lähetystä me jälleen teemme. Kalpa on tällä hetkellä runkosarjan sijalla 8, 53 ottelua pelattuna, niistä 81 pistettä. Jos näitä helmikuun otteluita tässä katsoo, niin tuo alkukuusta tapahtunut hieno kotivoitto IFK:sta taidettiin käsitellä viime lähetyksessä. Hieno vierasvoitto Oulusta tuossa 16. päivä. Ja sitten myöskin Jyväskylästä 21. päivä. Ottelu oli kääntyä tasuriksi, mutta osittain onnellakin Kalpa siitä selvisi. No, Ässiä vastaan ei oltu sitten yhtä onnekkaita. Ässät tuli lopussa tasoihin ja vei sitten voittolaukauksilla. Ja lauantain kotipeli Sporttia vastaan, niin se oli todennäköisesti tylsin jääkiekkoottelu, mitä olen elässäni nähnyt. Ei saanut Kalpa siitä kuin 1 pisteen matkaan. Tosin siinä jatkoajalla melkoisen kiistanalainen tuomarin ratkaisu, joka sitten johti rankkariin. Ja Risto Duffaa käteltiin sitten ottelun jälkeen kuin jotakin maailmanmestaria siellä. Että ei ollut kyllä Petri Karjalainen yhtään niin surkeen näköinen ja pettyneen näköinen ottelun jälkeen, mitä olisi toivonut. No joo. Lähdetäänkö sieltä alusta liikkeelle? Tuossa ehkä yksi ottelu, jota ei vielä käsitelty, oli tuo hieno voitto Rauman Lukosta, ainakin noin niin kuin maalien valossa 5-2 ystävänpäivänä. Siinä sitä peliä seuraillen nyt tällä kertaa televisiosta, ja täytyy kyllä sanoa, että vaikka numerot olivat tuollaiset, niin loppuun asti sai jännittää, että jotenkin siinä Kalpan johtoaseman tekemisessä oli koko ajan sellainen karmea paniikki viimeisessä erässä päällä, ja vasta sitten tuo tyhjään maaliin syntynyt viimeinen maali sitten lopulta vähän helpotti, mutta Kalpahan menetti tuossa joku viikko sitten Aapeli Räsäsen loppukaudeksi ilmeisesti sairastuvalle. Näitähän ei nykyään kerrota, että mikä se tarkentava syy on, mutta ehkäpä Aapelia tarvittaisiin nimenomaan tällaisessa johtoasemassa pelaamisessa. No sitten Oulusta tuo hyvä järjestely ensinnäkin mielestäni, niin että pelataan noita pitkän matkan pelejä perjantaina ja lauantaina sama ottelu noin niin kuin tuplana. Se mahdollistaisi kyllä esimerkiksi kannattajienkin liikkumisen ja yöpymisenkin siellä paikkakunnalla ja pääsemisen noihin vierasmatseihin, jos intoa on, niin tykkäisin kyllä enemmänkin tällaista järjestelystä. Esimerkiksi jossain vaikka Vaasassa olisi kiva, jos Kalpalla olisi sitten 2 peliä kerralla, koska sinne on nimittäin Turkasen pitkä matka Korollalla työntää. Ja 2 pistettä noista 2 ottelusta nyt ehkäpä nyt sellainen vähintäänkin tyydyttävä saavutus. No sitten Jyväskylän peli alkoi erittäin surullisissa merkeissä, ja se olisi voinut olla minuutin jälkeen jo 2-0 tai 2 minuutin jälkeen, niin kuin joskus siellä takavuosina on ollutkin, mutta sitten pikkuhiljaa peli kääntyi siinä sitten Kalpalle, ja onneksi turkulaisen viimeisen sekunnin laukaus osui vain maalikehikoihin, että muuten olisi voinut olla ikävä ilta siellä Hippoksella, olin siellä itsekin toki paikalla. Sitten tietysti niin tälle kokeneempana kannattajana ehkä vähän ihmetyttää tuo nykymaailman meno, että kuinka siellä ei ole yhtään kannattajaa oikeastaan sitten Kuopiosta päin
tullut Kalpaa kannattamaan, kun se matka nyt ei ole kuitenkaan mikään erityisen pitkä. Mutta eipä sitä kannata surra. No tähän täytyy todeta, että vaihtelun vuoksi sitten tuossa toinen päivä maaliskuuta velmiehet tekee kauden ainoan virallisen vierasreissun tuonne Tampereelle, ja sinne on ihan hyvin porukkaa, pussi on lähes täynnä, mutta vielä mahtuu muutama onnekas matkaan, että sinne vaan sitten Kalpaa kannustamaan. Ilmeisesti myös musta verkosto lähettää oman bussinsa matkaan, niin siinä on ainakin semmoista satakunta Kalpa-kannattajaa heiluu ja riehuu Nokia-areenalla täysin sydämmin. Ja tuosta satakunnasta tulee sitten mieleen tuo viime torstaina pelattu S-ottelu, ja se on kyllä kokemus se isomman halli, että kun menee sinne, no se on remontoitu toki tässä muutama otteeseen, mutta noin niin kuin semmoiselta yleiseltä tunnelmaltaan se on kuin palaisi lapsuuteen tai 80-luvulle. Eli kun ensimmäisenä tuomarit tulevat jäälle, niin alkaa armoton vihellyskonsertti. Sitä harvemmin enää missään kuulee. Ja sitten sen jälkeen, kun vierasjoukkue tulee jäälle, niin vihellyskonsertti on kahta kauheampia. Ja sitten on mielenkiintoista seurata sitä sen fanikatsomon käyttäytymistä tai sen seisomakatsomo oikeastaan. Porissahan se on ainoana pitkällä sivustalla. Että siellä kyllä, jos sitten Ässien pelaaja tekee virheitä, niin tulee aivan armotonta kuittia välittömästi kotikatsomolta, että siellä on erittäin vaativa se isomman yleisö, mutta sittenhän siinä, kun tapahtui siinäkin pelin edetessä, mitä tapahtui, että Kalpahan johti kahdella maalilla, mutta sitten Rami Määttä, joka oli pelannut semmoisen 17 000 SM-liiga-ottelua ilman maalia, hän kun teki sen uransa ensimmäisen liigamaalin, niin se, että millä tavalla siellä alkoi sitten nämä bileet ja kuinka siinä otettiin yleisö mukaan, niin harvoin näkee kyllä missä. Että muistaakseni lokakuussa vuonna 1988 Juha Tuohimaa ehkä yhtä riehakkaasti tuuletteli runkosarjamaalia Kuopiossa, mutta en ole kyllä muuten Kalpa-ottelussa sellaista nähnyt, ainakaan Niirilan Montussa runkosarjapelissä, joka pelataan vieläpä arkena. Kateeksi käy, olisi nimittäin tuossa viime lauantain sport-ottelussa kaivonut jotain samanlaista sytykettä. No kyllä. Kyllä oli aika eloton ruumis oli se tapahtuma, että eikä se nyt ollut sitten pelkästään yleisön vika, että kyllähän sillä kaukalossakin pitää jotakin tapahtua, mihin ihmiset reagoivat. Mutta sanotaanko Porin pelistä vielä sen verran, että kotimatkahan tuollaisesta ottelusta on kyllä huomattavasti lyhempi, jos puoli minuuttia ennen loppua ei kolise omissa. Ja sitten tuossa myöhemmin puhutaan varmaan Lasse Lappalaisesta, niin hän oli sitten vetämässä sitä Kalpan viimeistä epäonnistunutta rankkia, niin tämä voittolaukausta, niin se oli kyllä vähän sellainen Lasse Lappalaisen kauden kokokuva, että todella niin kuin löysäoloinen suoritus, joka jäi sitten ihan puolitiehen, että se jotenkin kuvaa sitä Lassen tämän kauden kokonaiskuvaa, vaikka viimeisimmät pelit nyt ovat kyllä menneet ehkä hieman paremmin. No pikkusta kohennusta, mutta kyllähän hän on silti kuin varjo entisestä. No niin. Ja palkinnoksi tuli nyt sitten jatkosopimus. Nyt en muista, oliko vuoden mittainen, mutta herra paratkoon toivon, että ei ole pidempi. No sitä ei ole taidettu vielä julkistaa ennen kuin kauden jälkeen, mutta ymmärtääkseni 2 vuoden sopimuksesta tässä oli kyse. No, Hyvä uutiset on se, että niin. Philip Westerlundille tehtiin jatko. No ja, kyllä. Ja tämä on kyllä, tämä oli ensinnäkin hieno kaappaus Laineelta ja hieno saavutus tai suoritus, että saatiin mies täällä pysymään, että hän on erittäin hyvää lisää. Ehkä hänelläkin nyt sitten viime pelien otteet on ollut vähän vaisumpia, mutta joo, kyllä
pikkusen alkanut miehetkin karkailla silloin tällöin hänenkin tontiltaan, mutta kokonaisuutena erittäin onnistunut hankinta. No Sport-ottelussa kiinnitti huomioon se Sportin erittäin vahva viimeinen erä, että kuinka he tukkivat sen Kalpan keskustan siinä, että tuli mieleen ihan ne Risto Duffan ehkä paremmat hetket siellä Hurrikaani-vaihtoaitiossa, kun tila veti Kalpalta maaliedustasta ja keskialueella kokonaan, niin vanha konna näytti kyllä, että vieläkin se onnistuu. Ja kyllähän tuo, että siitä pelistä jää taas vaan sitten se yksi piste kouraan, niin harmitti kyllä Turkasen paljon, mutta ehkä se harmitus siinä sitten illan myötä hieman hälveni, kun huomasi, että kaikki nämä Kalpan pääkilpailijat jäivät sitten nollaan pisteeseen, niin ero siihen 11 sijaan niin kasvoi taas sitten pisteellä, että pelit jatkuu. Muutama olisi vielä. Pelit jatkuu. Kiitoksia Jarno Heikkinen hienosta tuomaritoiminnastasi. Ja siellä vielä Heikkinen sitten pelin jälkeen kätteli Risto Duffaa oikein naama Naantalin aurinkona, joka korosti vielä sitä vitutusta, että ihan ikään kuin parhaat kaverukset siinä sitten. No. Tämä ei tietysti Duffalta mitään pois. Hän valmensi nyt sitten todennäköisesti viimeisen ottelunsa, tai ainakin viimeisen liigaottelunsa Kuopiossa. Saa nyt nähdä, mitä vielä tulevaisuus tuo. Ja lehdistötilaisuudessa Duffa innostui sitten muistelemaan näitä Kuopion visiittejä. Hänellähän on tapahtunut täällä yhtä sun toista, mutta hyvin myönteisiä sanoja. Ehkä nämä Duffan sanat, mitkä jäivät erityisesti mieleen hieman outoina, niin hän sanoi jotenkin näin, että täällä Kuopiossa on aina ymmärretty sen seuran merkitys, että siitä lähtien, kun halli tuli ja 80-luvulla tuli tämä nousukausi jääkiekon suhteen Kuopiossa, niin itse olisin kyllä hieman eri mieltä tuosta, että nimenomaan ei ole aina ymmärretty tämän seuran merkitystä. Me puhutaan tuosta Sapertia-kirjasta kohta, niin puhutaan tästä aiheesta lisää. Sen verran pitää nyt näistä akuuteista asioista sanoa, että jatkolla hyvin todennäköisesti kausi ohi, emme vielä sitä varmaksi tiedä. Hyvät uutiset on se, että Stefano Lekkas, kuten Kalpan kuuluttaja sanoo, niin on kyllä pelannut varsin hyvin, että ei ole häneen nämä ottelut kaatuneet. Ehkä rankeessa voisi olla vähän parempi, että... No kyllä, mutta tietysti näitä voittolaukauskilpailuja ei sitten sillä pudotuspeleissä viheletä ja varmaan niitä pilkkujakin sitten vähemmän, kun kevät koittaa ja linja vähän löystyy ja erotuomarit antavat poikien pelata ja ottaa miestä Pepe Juholan hengessä, niin saattaa olla, että siinä on rankkaritkin sitten vähän harvemmassa. Joo, pudotuspeleissähän onneksi ei rankeilla ratkaista. Toivottavasti niin. Kalppa sinne muuten pääsee, koska tässä nyt jos katsotaan tätä hommelia, niin onko tässä nyt 7 matsia jäljellä ja Kalpa on 9 pisteen päässä tuosta 6 sakista. Sinne me nyt ei todennäköisesti kyllä päästä, mutta sitten seuraavat pelit ratkaisee kyllä luonnollisestikin erittäin paljon sen suhteen, että tiputaanko jopa 10 sakista. Se ei ole todennäköistä, mutta mahdollista. Kyllä. Sinne on 7 pistettä matkaa, jos mä oot oikein laskin. Ja nimenomaan Pori S on nyt tällä hetkellä siinä 11. Niin, ja tätä lähetystä, kun tässä äänitetään, niin siellä on
Nokia-areenalla Ilves Ässät käynnissä, että meille erittäin tärkeä ottelu, mutta jotenkin niin kuin näkisin, että Kalpan peli-ilme pääsääntöisesti, jos nyt tuota sport-ottelua ja varsinkaan sitä jälkipuoliskoa otetaan huomioon, niin aika raikas, eli sillä liikettä on ja pelitapa on pääsääntöisesti kyllä hallussa, no, mutta sitten semmoinen tietynlainen hyökkäyspään terävyys kyllä puuttuu. Et siellä lähinnä sitten Mattias Kantner on pystynyt näihin ratkaisuihin, mutta esimerkiksi sitten jos ajatellaan vaikka Aleksi Klemetti, niin tuossa sport-ottelussa hänellä oli 5 huippupaikkaa tehdä maali, mutta kun ei mene, niin se ei nyt sitten vaan mene. Mm. Ja sitten kun se ei mene, niin tämä aiheuttaa vähän sellaista vajausta sitten siihen itseluottamukseen, että sitten ei ihan yhtä rohkeasti ajetakaan sieltä keskikaistaa 3 rintamalta, vaan vähän useammin kiepautetaan sinne kulmaan ja vähän niin kuin aletaan pelkäämään. Ja tietysti aika nuori joukkue, niin tavallaan se jänne katkeaa vähän liian helposti, että tuota, peruspalikat on kunnossa ja silloin kun se kulkee, niin se kulkee tosi hyvin, mutta sitten nyt jos vaikka katsotaan tuota ylivoimaa, niin kyllähän se nyt sanalla sanoo, on aika surkeeta. No sen voi sanoa sillä tavalla, että on erittäin hankala voittaa pelejä, kun ylivoimaa ei ole. Ei päästä alueelle. Esimerkiksi Sport oli täysin lukenut ne Kalpan keskialueen jätöt, joilla tullaan sieltä kiekottelemalla yli. Niin jopa punaviivan voittaminen oli siinä ottelussa haastavaa. Kyllä. Ja sitten tietysti joskushan sinne alueellekin päästään, mutta sitten kun sinne päästään, niin sitä vähän paistaa semmoinen niin kuin päämäärättömyys. Että siellä ensinnäkin sieltä puuttuu semmoinen kapelimestari, joku tosi kiekollinen hyvä pakki, joka sitä niin kuin orkestroisi. Ja Kalpan kapelimestari nyt on tietysti perinteisesti ollut Rissanen, mutta kyllähän se Rissanenkin opitaan pian sieltä lukemaan pois. Että ei sillä kyllä tällä hetkellä siellä ylivoimassa ei ole oikein mitään asiaa, mikä toimisi. Niin, ja Rissanen kunnossa ollessaan pystyisi heilumaan siinä maali edessä, mutta ennen tätä loukkaantumistakin, niin hän ei kyllä siellä ylivoimassakaan niin oikein niin kuin aikaan saanut. Nyt siihen on tietysti otettu se Mäenpää mukaan, joka nyt tietysti jotakinhan siinä pitää kokeilla, niin ihan hyvä, että häntä kokeillaan, mutta On se silti kyllä aikamoista niin kuin suoraviivaa sydänkäyrää se homma. Että niin, on siellä Kasper Simon taival toki osunut, onko 8 ylimmän maalia tehnyt, että sinällään aika komea määrä, mutta hänellä sitten se yleispelaaminen 5-5 vastaan niin aika puutteellista. Rissanen, perinteinen ykkösnimi ylivoimassa, niin ilmeisesti on aika lailla puolikuntoinen tai jotain vammaa siellä ilmeisesti taustalla on, että ei pysty ihan täyspainosti pelaamaan, niin se näkyy siinä. Sitten, no Mäenpäästä sanoisin, että tietyllä lailla puhutaan nyt loistavasta nuoresta pelaajasta, mutta hän on samalla ollut pikkusen myös sellainen ongelma siinä, että vähän useammin saisi kokeilla itse sitä laukausta, että hänellä on ylivoimalla varsinkin ollut sellaista taipumusta, että haetaan sitä kiekkoa vielä vähän niin kuin huonompaan paikkaan, tai itse asiassa on haettu toki parempaa paikkaa, mutta syötetty sitten paremmasta paikasta huonompaan, kun olisi jo ollut mahdollisuus kokeilla itse sitä kutia, että jotenkin vähän sitä suoraviivaisuutta ehkä siihen ylivoimankin hakisi tai toivois enemmän. Ja sitten Sissons oli alkukaudesta oikein hyvä siinä, mutta taantui ihan käsittämättömästi ja nyt siihen on sitten uusia miehiä
lähinnä Westerlundia tuotu mukaan. Vielä ei ole oikein niitä onnistumisia kuitenkaan sitten tullut. Mm. Seasons pistettiin tosiaan Mäkeä ja Lihoiksi ja myöskin Miikka Pitkänen lähetettiin maata kiertävälle radalle. Mielestäni kuitenkin ihan oikeat ratkaisut, että eihän Seasons tuollaisessa kunnossa, missä hän hiihteli niin kuin vuodenvaihteen jälkeen, niin eihän sitä mitään iloa ole joukkueelle ja nyt sitten meni SHL:ään, taisi mennä Miikka Pitkäsestä. Me nyt ollaan tässä aiemmin jo puhuttu, ei käydä enää sitä läpi. Kalpa on tällä hetkellä ylivoimassa, niin siellä 12 liigassa, että siellä nyt on toki Lukko ja Ässät, noita pääkilpailijoita, niin vielä huonommin pärjänneet tuon ylivoiman kanssa, mutta sitten siellä on HPK, TPS, Sportit, KK. Nämä joukkueet on kaikki kalpan edellä, että ei siellä pudotuspeleissä ole niin kuin onnistumisen edellytyksiä, jos tuo ylivoimapelaaminen ei parane. Se on kyllä ihan fakta, että siellä on pienet asiat, jotka ratkaisee, maalivahtipelit, sitten ylivoimat, erikoistilanteet, juuri tällaiset asiat, johtoasemassa pelaaminen, Kalpalla tekemistä siinä varsinkin se oma maalin edustan puolustaminen, niin valitettavasti sieltä kyllä niitä aukkoja sitten on löytynyt. Mitenkä se Jerry Turkulainenkin siellä Jyväskylässä, niin mies pääsi niin kuin lataamaan maaliin, mikä oli ei edes puoli maalia tyhjänä, vaan noin 80% oli maa. Että puhdas niin kuin onnen kantamoinen pelasti. Ja Porissa sitten ihan samanlainen tilanne, että se neljä puhkottiin sieltä, tai viisikko, pelattiin ilman maalivahtia. Niin se puhkottiin ihan kuin neulalla olisi tökkinyt ilmapalloa, että ei sitä tarvitse kuin osua suoraan syötöstä siihen laukaukseen, niin se on varma maali. Että eihän nyt periaatteessa, jos sulla on viisi ukkoa kentällä, niin ei sun niin kuin puolustusta pitäisi päästä puhkaisemaan ihan noin helpolla. Että eri asia sitten, jos niin kuin saadaan kiekkoa maalille ja sieltä joku puoli tuurilla pääsee tökkimään sen sisään, niin se nyt tavallaan ehkä jotenkin vähän loogisempaa, jos se silleen tulee. Mielellään niin, kuitenkin haluaisi päästä ollenkaan sitä maalia siinä viimeisen minuutin aikana. No, siinä on kuitenkin se viisi ukkoa käytössä, että jos ajatellaan, että alivoimassa on vaikka neljä, niin kyllä nyt viidellä pitäisi pystyä vähän paremmin miehittämään. Turkulaisen tilanteesta tuli nyt sitten mieleen taas tämmöiset vanhat flashbackit, että välierät 91. Siellä oli toinen ottelu Jyväskylässä ja Kalpa johti 10 sekuntia ennen loppua 3-4 ja sitten takatolpalla pelattiin Pertti Rastelalle aivan avopaikka ja sitten nuorena poikana, kun siinä maalin takana näki, kun se tilanne syntyy, niin se ei kyllä verkkokalvolta lähtenyt ihan hetkeen, eikä oikeastaan vieläkään, kun se näki, että nyt tulee maali, mutta onneksi Rastela nosti sitten jostain syystä päätyverkkoa, että varmaan oli tehnyt 100 maalia urallaan siitä paikalta, mutta tämmöisiä flashbackkejä tuli tästä turkulaisen tilanteesta mieleen. No joo, jatketaan tämän hankintapolitiikan tiimoilta, kun tässä nyt kerrankin liikettä tietysti siirtorajan kynnyksellä oltiin ja se on oletettavaakin, että vähän liikehdintää tapahtuu, nimittäin yhdysvaltalaisen Logan Hutchkon, jolloin on jo annettu lempinimi Hutikka, niin Kalpa hommasi harmittavasti siinä ensimmäisessä Kärpät-pelissä 16. päivä, niin sai hittiä päähän ja se ei nyt tainnut olla tavallaan kenenkään vika, että se oli epäonninen sattumus. Mutta sitten heti ensimmäisessä pelaamassa ottelussa joutui mies sairastuvalle ja taisi palata tosi toimiin vasta nyt sitten tuossa lauantain Sport-pelissä. Mutta paljonhan ei miehestä vielä
osaa sanoa, mutta miltä se näyttää, Hutiikka? Minä mietin, kun vaikutti heti, että ihan kun olisin nähnyt tämän miehen aiemminkin tai tällaisen pelityylin, ja jostain sitten tuli mieleen mies vuosien takaa, tosi ei ehkä ihan niin nimekkäillä tai kovilla statseilla kuitenkaan kuin Hutsko, mutta... Putta Virtala. Ei, vaan Henri Huohvanainen. Aha. Eli samanlainen luistelutyyli muistutti Hatskolla Huohvanaista, ja jotenkin sitten se tilanne, jossa Hutsko loukkaantui, ja sitten sportottelussahan meni vähän samalla tavalla niin kuin vaasalaispelaajien välistä, niin miten nyt sanoisi, tuntuu, että melko lailla suuri loukkaantumisriski on ehkä tuolla pelitavalla. Eli tosiaan mennään niihin tilanteisiin niin kuin hyvinkin rohkeasti ja pelottomasti. Ja ihan hyviä yksittäisiä suorituksia väläytteli molemmissa matseissa, että vielä on nolla taulussa pistepörssissä, mutta näkisin kuitenkin raitin kädet siihen ja ihan hyvät taustat Boston Collegeissa 4 vuotta ja sitten AHL:ssä 2 vuotta ja Euroopastakin kovasta SHL:stä tältä kaudelta ensimmäiset kokemukset, niin pitää nyt vaan toivoa, että kaveri säilyy terveenä. Että oli kyllä todella, niin kuin, todella poissa olevan näköinen sen Oulun tilanteen jälkeen. Niin, toivottavasti Tärsky ei nyt sitten sammuta tätä miehen. Kyllähän hän semmoinen vikkelä ja aktiivinen on, mutta täytyy nyt toivoa myös sitä asiaa, että hän ei tee Kuopiossa hirveästi maaleja, koska minua pelottaa, että miten tämä kuuluttaja onnistuu siinä nimen lausumissa, koska jos mietitään... Niin... Mietitään vaikka sitä, että itsekin lausuin sen nimen juuri äsken 2 eri tavalla. Niin... Joo, Sissons on nimittäin sellainen pelaaja oli, että siinä oli 3 tapaa, millä ylipäätään se lausuttiin. Oli Sissons ja sitten Sison, vähän tämmöinen ranskalaistyyppinen, ja sitten tämä Kalpan kuuluttajan tyyli Shisons. Kyllä. Niin saa nähdä, mitä tämä Hutskon kanssa käy, mutta jos vakavasti puhutaan, niin toivottavasti, ja toivomme tietysti, että hän toisi sinne pudotuspeleihin sen tarvittavan palasen siihen maalinteon röyhkeyteen, ja yleinen energiataso nyt on ihan hyvä, että se nyt ei ole niin kuin se Kalpan ongelma varsinaisesti. Sitten muuten täytyy kyllä nostaa Elias Koponen, joka on nostettu nyt, onkohan nyt jopa 5 viime pelissä, ellei jopa enemmässäkin pelannut. Mehän ihmettelimme tätä, että mitä tapahtui Koposelle. Ja nyt saimme vastauksen, eli hän on kerännyt kiukkua siellä alasarjoissa. Ja mun silmiin hän on kyllä ollut aivan hyvä. Kyllä. Että osaa joukkuetta, osaa tärkeä palanen siellä, ja kyllähän nyt häntä kannattaa jatkossakin kokoonpanossa pitää. Ja sitten tietysti toinen nuori kaveri, Joonas Saarelainen, niin näköjään tästä rosterista nyt sitten löytyy leveyttä vaikka kuinka paljon, kun vaan sieltä otetaan mukaan näitä saarelaisia ja koposia. Et siitä tietysti karjalaisille pistet ennakkoluulottomasti, hän on näitä pelaa. Tietysti kun Anssilainella ei ole varaa ostaa mitään kalliita ammattilaisia, niin on vähän pakko jollain täydentää sitä, mutta saa nyt nähdä, miten se heidän roolinsa sitten tulee pudotuspeleissä olemaan, että nostavatko tasoa vai häviävätkö kuvasta. Joo, tärkeää, että tällaisia kavereita löytyy omasta organisaatiosta. Koponen tietysti paukutti 10 kassia 2 vuotta sitten, ja silloin ajateltiin, että hän tällä hetkellä olisi suurin piirtein joku 20 maalin mies. Mutta elämässä ja jääkiekossa ei mene kaikki asiat aina ihan niin kuin toivotusti, ja
ja Koposellakin on nyt tehty sitten uutta nousua tuolla Nuorissa ja Joensuussa ja vähän milloin missäkin, mutta on osoittanut kyllä, että pystyy tosiaan pelaamaan liigaa. Saarelainen 2006 syntynyt, eli nippanappa täysi-ikäinen kaveri. En nyt ihan varmaksi muista, että onko jo, mutta hän on hyvän tason lupaus ja hänestä tulee aivan saleetisti vähintään laadukas liigapelaaja, todennäköisesti vähän enemmänkin, hyvä kaappaus tuolta Mikkelistä ehdottomasti kalpaan ja on oikein perustaitava ja pystyy kiekon kanssa operoimaan tuolla ja antaa hyviä syöttöjä. Korjataan sen verran, että sanoin aikaisemmin tuossa Joonas Saarelainen. Kyseessähän on Joona Saarelainen. Kyllä. Kyllä vain. Mutta uskoisin, että ehkä pudotuspeleissä nyt ei Saarelaisella kuitenkaan ole hirveän suurta roolia tai Koposellakaan, että miehet kyllä sitten näissä S-t ja Sport-otteluissa niin loppua kohti heidän peliaikansa väheni aika merkittävästi, mutta kuitenkin pystyvät siellä stunttaamaan ja paikkaamaan loukkaantumisia. Porissahan esimerkiksi Jaakko Rissanen oli poissa, niin sitten tarvitaan miehiä tilalle ja siellähän Taku Salmela sitten operoi hienosti sentterinä. Täytyy kyllä sanoa, että se hänen aloitustyylinsä oli hieman koomista katsottavaa, mutta Oliko tämä hienosti nyt sarkasmia vai totta? No, ihan sanotaanko, että hoiti hommansa ja ei siitä jäänyt se Kalpan pelin voitto niin kuin uupumaan, että ihan kelvollinen esitys. Joo, kyllähän tässä nyt odotellaan, että Tavernier, Immonen, Kiiskinen palaisi tuolta sairastuvalta ja sitten varmaan Koposella ja Saarelaisella voi jäädä peli aika vähemmälle, mutta kyllä nämä kesken kauden tulleet stunttaajat, niin heillä on monesti niin kuin näyttämisen halua ja energiaa, niin kyllä heitä pitää tässä arvostaa, että ei missään nimessä ole olleet niin kuin niitä joukkueen heikkoja lenkkejä, että ehkä nimenomaan nämä kokeneet karpaaset, rissaset ja lappalaiset, niin he vois kyllä vähän tasoa nostaa. Toivotaan, että vanhat miehet syttyy sitten tosipeleihin. No, mennään seuraavaan aiheeseen. Tosiaan pari päivää sitten julkaistiin tuo Mikko Vehviläisen kirjoittama Sapergia-kirja. Ja tässä nyt on tietysti ollut sellainen saaga, että Kalpahan ohitti täydellisesti tämän kirjan julkaisun ja sen huomioimisen. Ja nämä huhut, jotka minä olen asiasta kuullut, niin kertovat, että syyt tähän ovat hyvin outoja. Mutta nyt sitten Kalpa velmiesten kovan painostuksen johdosta ehkä. Ei sillä ole mitään merkitystä miksi, mutta tiedotti ja huomioi tämän omissa kanavissaan, ja täytyy sanoa, että kyllä kannattaakin, nimittäin kirjahan on todella hyvä, ja vähän laveammin kuvattuna, niin erinomaisen hyvin imaisee mukaansa tämä teos, ja se on niin kuin sujuvaa, luettavaa. Mun mielestä se on rakenteellisesti aika fiksusti tehty, että siellä on sitä alkupuolella varsinkin ihan sitä faktatietoa Kalpan tästä 80-luvun liigataipaleen alkuvaiheista, mutta sitten se on kuitenkin pääasiassa sitaatteja, että se rakentuu tällaisten niin kuin tarinoiden varaan, että ihmiset kertovat aikalaiset Brent Sapergiasta ja minkälainen mies ja pelaaja hän oli, ja tietysti ehkä nyt jos vähän kritiikkiä antaa, niin tämähän niin kuin
kuitenkin amatöörivoimin tehty, että tässä ei ole mitään VSOY:tä tai muuta mukana, vaan tämä on niin kuin yhden miehen tällainen intohimoprojekti. Ja joitakin kirjoitusvirheitä, asiavirheitähän siellä on. Sen verran nyt pitää sanoa, että kun vaikka luki Savon Sanomien arvostelun tästä kirjasta, niin siellä kritisoitiin tätä, että Sabergiahan edusti ehkä tyypillisesti tällaista 80-luvun macho-kulttuuria, arvoja, mitkä nyt tänä päivänä eivät ole niin kovassa huudossa. Mun mielestä siinä kirjassa kyllä huomioidaan tämä ja kerrotaan, että se oli sitä aikaa ja nyt kerrotaan niin kuin tässä tietyssä ajassa olevan pelaajan tarina ja se, miten ihmiset sen muistaa. Että olisiko se nyt sitten pitänyt olla tämmöinen sosiologinen tutkimus 1980-luvun macho-kulttuuriin, että sellaisen saa sitten joku tehdä, jos haluaa, mutta minua kiinnosti ihan vaan se, että miten ihmiset Sabergia muistaa ja minkälainen vaikutus hänellä oli tähän kuopiolaiseen jääkiekkoiluun. Niin sinällähän tuossa nyt ei ole minkäänlaista ihailua niin kuin tuota puolta kohtaan ainakaan kirjailijan taholta, että ja en usko, että myöskään Brent itse ajatteli edustavansa mitä machokulttuuria, että näkisi, että siinä oli vaan tuommoinen nuori kaveri, 25-vuotias tai 24-vuotias nuori mies, joka teki ja toilaili vähän miten huvitti tehdä, että sen kummemmin miettimättä seurauksia. Mutta sitten tietysti, jos sitä sellaista elämäntapaa ihailee, niin sitten se olisi ehkä sitä machokulttuuria, mutta varmaankin minun käsityksen mukaan Brent teki vaan mitä huvittaa, ja se oli sitten siinä. Mutta jos ajatellaan sitä kirjaa kokonaisuutena, niin kyllähän se on erittäin niin kuin nautinnollista luettavaa tunnelmapaloineen, ja itse tykkäsin siitä alkuvaiheen rakentelusta, kun siinä on monta kymmentä sivua kerrottu tarinaa ennen kuin Brent saapuu Kalpaan, eli aukaistu sitä maailmaa, että minkälainen Kuopio oli 80-luvun puolivälissä ja juuri silloin, kun itsekin sitä lapsuutta elin, niin tietyllä lailla se on myös semmoinen jonkunlainen minun elämäni omakohtainen kokemus sitten näistä asioista, että muistan kyllä hyvin, ja Vehviläinen teki mahtavan työn ennen kaikkea näissä haastatteluissa ja siinä, että kuinka hän sai ensinnäkin kontaktin tietysti Brent Sabergiaan, mutta myöskin sitten Wayne Thompsoniin, että voisin kuvitella, että tällaiselle henkilöllekään niin ei nyt ihan puhelinluettelosta sitä numeroa suoraan löydy. Ja sitten tällainen kaikkien tietyllä lailla tuntema hahmo, mutta ei sitten kuitenkaan oikeastaan harvempi tunteekaan, että mitä Jouni Rinne oikeasti ajattelee asioista, niin tämähän oli nyt ensimmäisen kerran sitten näistä Kalpa-historiikeista, niin oikeastaan tässä kirjassa nostettu esille. No sitten tietysti, jos jotakin, mikä minulle jäi ehkä siinä vähän sit mietityttämään tuossa kirjassa, niin no sanotaan nyt sitten suoraan, että Mikko Juntunen oli varmaan ainoa ihminen maailmassa joukkueen ulkopuolelta, joka näki Brentin kaikki ottelut, niin olisin voinut kuvitella, että hänellä olisi ollut kirjaa nyt sitten muutakin annettavaa kuin nämä ryyppy- ja baarikertomukset. Ja sitten siinä olisi voinut siinä kirjassa olla myös ehkäpä tämmöinen ottelukohtainen tilastopaketti Brentistä, että kuinka nämä Kalpassa pelatut 33 matsia, jossa hän teki 25 maalia ja istui 117 minuuttia, niin
kuinka ne meni, että tämä olisi tietysti vaatinut vähän sitä työtä ja muutama asia virhe siellä, eivät ne nyt sitä lukemista haetanneet, mutta esimerkiksi Brent siinä muisteli kohtaamista Alain Lemieux'n kanssa, siis Marion veljen kanssa, niin hän varmaan on Lemieux'ta vastaan pelannutkin Amerikan maalla, mutta kun hän muisteli sen tapahtuneen Oulussa, niin Lemieux'han pelasi siellä vasta 2 vuotta Brentin jälkeen. Ja samaten tämä SS-turnauksen ajankohta oli hieman virheellinen tuossa kirjassa, mutta nämä nyt eivät sillä tavalla suuresti nyt lukemista häirinneet, että nautin kyllä erittäin paljon tuosta paketista ja Mikko teki mahtavan työn ja ehdottomasti on kyllä paras Kalpasta kirjoitettu kirja tähän mennessä, että jos ette ole vielä sitä lukeneet, niin kipin kapin ostamaan kirjat ennen kuin loppuu kesken. Joo, kyllä. Ehkä tietysti itsellä se, että kun siinä alussa kerrattiin tätä Kalpan niin kuin yleistä historiaa, niin varmaan semmoisille ihmisille, jotka nyt ei ole erään Metusalaimen gradua tai kilpisydäntä lukeneet, niin, joka on osittain sama asia, mutta jos tämä ei ole niin kuin tuttua tämä Kalpan 80, että miten se tavallaan se seura rakentui ja miten nousu tapahtui. Itsestäänhän nämä asiat ei tapahdu, että aina siellä on tekijänsä. Ja se oli itselle mielenkiintoista tietoa, että niin kun ainakin Sapergian mukaan ja muidenkin ihmisten kertomusten mukaan, niin siis Kuopion yöelämä oli aika viriliä silloin. Että Sapergia tuossa kirjan julkaisemistilaisuusvideossa kertoo, että kun kysyttiin, että mihin sä vertaisit tätä Kuopion yöelämää, niin että kyllä se vetää vertoja siihen, kun olisi New Yorkin Times Squarella, että se oli parasta, mitä kuvitella saattaa. Toinen niin juttu sitten niin oli niin kuin ehkä sellaista tietoa, mikä oli itselle tosi mielenkiintoista, niin siis tämä Kalpan markkinointistrategia 80-luvulla, jota otettiin ihan siellä liikan, ainakin kirjan mukaan, niin nämä liikan pomot katso ensimmäisenä lehdestä, että mitä se Kalpa on nyt taas keksinyt. Ja sitten monet niin kuin kopioi sitä ja teki samalla tavalla, että se oli ennakkoluulotonta. Siellä oli niin kuin sellainen periaate, että ei ole mitään rajoja, että voidaan tehdä ihan mitä vaan, jos nyt suunnilleen lain puitteissa pyritään. Ja tästä ehkä niin kuin nykykalpan kannattaisi ottaa mallia. Ihan samoja asioita nyt ei tietenkään voi tehdä, kun aika on eri, mutta siitä asenteesta ja hengestä. Että nyt jos mä nyt mietin vaikka niin sportpeliin, Sapergia teemapeli, Sapergia paikalla, olisi tullut lentohippujen hinnalla. 1000 katsojaa olisi ollut hallissa lisää ja veikkaa, että olisi ollut tunnelma aika erilainen. Että siinä oli kyllä tosiaan 1000 taalan paikka Kalpalla ja eivät jostain syystä sitä halunneet käyttää. Muitakin esimerkkejä riittää, mutta mites kirjassahan mainittiin tämä, eikö mainittukin, Rukkasanti hevoshuutokauppa. Niin nyt jos huomenna Kalpa TPS-ottelussa toistettaisiin tämä huutokauppa, että siellä olisi joku kaakki nyt sitten huudettavana, niin minkälaisen tarjouksen Kami Sapanen olisi valmis tekemään, että sais tällaisen niin kuin pollen kotiin sitten. Siis siinä myydään sitä hevosta eikä rukkasia. Rukkasantti. Voiko siitä tehdä sitten ne rukkaset? Rukkasantti oli tämä meklari. Joo. Jaa, minun budjetilla niin semmoista 3 miljoonaa euroa. Okei. Okay. Mutta nykykalpaan niin semmoinen vinkki sinne toimistolle, että hevonen jäälle, kuperkeikka tuuletuksen takaisin ja kikee elomaa podaamaan sinne, niin kyllä se siitä lähtee. Kyllä. No tämä alkaa hyvin pitkälti olemaan tällä kertaa tässä. Jos katsotaan näitä tulevia pelejä, niin siellä on kova viikko, 3 pelin viikko. Ensin Tepsi kotona, sitten Lukko vieraissa ja sitten huikeaan Velmies vieraspeliin.
Ilves Kalpaan, niin huipentuu tämä härkä viikko. Ja tietysti toivomme, että Kalpa on perinteisesti jaksanut hyvin nämä kolmen pelin viikot luistella ja taistella, niin sieltä otettaisiin sitten Nokia-areenalta ylimieliseltä Ilvekseltä 3 pistettä. Ne olisi tosi tärkeitä. Lukolta Tepsiltä on kyllä otettavissa myös niin kuin pisteet, että ne eivät niin mahdottomia vastustajia ole. Sitten siellä on kotona aina vaikeaa, tai viime aikoina vaikeaa KK, HPK, sitten on kotona Jukurit ja Liigan runkosarjakalpan osalta päättyy sitten vieraspeliin tuolla Helsingissä, eli 12.3. pelataan IFK Kalpa, että kyllä mä sanoisin, että näistä kaikista peleistä on niin kuin pisteitä otettavissa, ja ei nuo vastustajat nyt niin mahdottomia ole, että sanotaanko, että hyvällä tuurilla siellä on niin kuin jopa 6 joukkoa mahdollisuus, mutta realistisempana pitäisin kuitenkin sitten säälipudotuspelien kotietua. Wild card. Kyllä, sanotaanko, että näähän on ollut ihan maalinpelejä tässä pidempään, niin kuin viime viikollakin kaikki. Että eihän tuossa helppoja iltoja oikeastaan ole yksikään, että en nyt Rinkelinmäen vieraspeliäkään, vaikka siellä on kerho kaupitellut miehiä ja kausi on paketissa, niin en nyt pitää sitä mitenkään ihan läpihuutojuttuna kuitenkaan. Siinä on kuitenkin sitten heti seuraavana päivänä Jukurit kotona ja siihenkin pitäisi vielä voimia riittää, että kyllähän tuossa on niin kuin mahdollisuudet, sanotaanko, pistemäärälle 3-15 näistä lopuista peleistä, että hyvin ympäripyöreitä, mutta... Ja Jukurit on totaalisessa kriisissä. Niin, sitä en tiedä sitten, onko 2 viikon päästä, mutta kyllähän niin kuin keskeinen tekijä on se, että miten Kalpa nyt sitten selviää, jos jatkolla ei tule takaisin, että Lekkasilla on tuossa aika isot saappaat joka ilta pelata. Kuinka tämä erikoistilanne pelaaminen sujuu sitten siellä Porissa varsinkin. Voisi sanoa, että peli hävittiin kyllä, tai ässät päästettiin mukaan semmoisella aivan typerillä jäähyillä, niin tämä asia, Kalpallahan on ollut aika hyvä alivoima kyllä, tai onkin ollut, mutta ei se joka ilta ole parasta kuuminta hottia sekään, että tämmöinen tietynlainen pelikuri pitää säilyä. Mikä on Matias Kantnerin pelivire, hän on välillä aivan uskomattomissa liekeissä, mutta sitten joskus saattaa olla vähän hiljaisempi jakso kokonaisuutena, kuitenkin ehdottomasti kiitettävä kausi hänellä, missä menee Rissanen, missä menee Lappalainen ja tämmöiset asiat. Ja salainen niin ase Kiiskinen sieltä vielä vedetään pakasta, niin kyllä. Oi. Hänhän siellä kuulemma onkin jo treeneissä tiukasti mukana, että ehkä on jo tällä viikolla sitten askissa. Näitä nyt sitten on mietitty, että onko sääli playoffsessa, jos vastassa on Lukko tai TPS, niin siellä on pitkä matkustus. No, matkustus tapahtuu tietysti molempiin suuntiin. Mä en nyt en tiedä sitten, että vieläkö Lukko lentää Kuopioon tällaisissa tapauksissa. Se olisi tietysti merkittävä etu heille. Teps ei kyllä ehkä taida lentää, en ole kyllä aivan varma, mutta en nyt sitten näe, että onko tällä välimatkalla lopulta sitten. No siinä on sellainen, jos aloitetaan vieraissa Turussa tai Raumalla, niin siinä joudutaan itse ensin tekemään se pitkä vierasmatka ja siellä on sitten se kotijoukkue odottamassa ja sen jälkeen kun siirretään Kuopioon, niin sitten molemmat tekevät sen pitkän matkan, niin siinä vaiheessa sitten jos vierasaloitus Kalpalla olisi, niin Kalpa olisi siinä vaiheessa matkustanut tietysti tuplasti. No näin, enemmän. Näin kyllä. Että tuossa, jos katsotaan, niin tiistaina 12.3. se IFK Kalpa, mikä päättää runkosarjan. Periaatteessahan siinä olisi aika makea, että jos kaikki menee putkeen, niin Kalpa vielä kairaisi kuin kairaisikin itsensä kuudenneksi.
mutta oletetaan, että näin ei ehkä tule kuitenkaan sitten käymään, niin nämä niin sanotut säälit, playoffit alkavat sitten perjantaina 15.3. eli siinä on kaksi välipäivää ja sitten laitetaan sirkus käyntiin kevään osalta, niin tuota, saa nähdä, missä mennään. Että... Joo, mutta lähinnä niin ehkä se oma pointti on siinä, että tärkeämpää varmaan olisi kuitenkin niin saada se kotietu, että nämä itse vastustajat, niin siellä ei niin ole mitään ihmeellistä, että Lukko, Teps, KK, jos se nyt on sitten ässät, niin ne on niin kuin silleen voitettavissa olevia vastustajia. Kyllä. Mutta onhan sinne Raumalle tietysti pitkä matka, jos aloitetaan vieraissa, että se on ihan totta. Ja mutta... sitten olisi kolmas peli, taitaa olla sitten maanantaina, niin siinä olisi, jos se menee kolmeen se sarja, niin jos ajatellaan perjantaina Raumalle ja sitten lauantaiksi kotiin ja maanantaina uudelleen Raumalle, niin kyllähän siinä jo sitten taas on niin kuin 1300-1400 kilometriä linja-auton mittarissa, että ja sitten vielä se paluumatka sieltä, niin tota... Ehkä Kalpan hallitus avaa piikin ja Kalpa lentää Raumalle jollain Tesla-helikopterilla. Niin. Mutta nämä on spekulaatioita. Nyt eletään tiistaita, niin huomenna jatkuu pelit Tepsiä vastaan ja katsotaan, miten keväällä käy. Sellainen tiedote vielä, että 1.3. julkaistaan uuden Kami Sapasen Velmies-biisin musiikkivideo ja samalla sitten tietysti luonnollistikin kappale. Velmies kevään tekee superhitti, joka valloittaa kaikki maailman mantereet ja avaruuden. Marsin ja Your Anuksen, niin 1.3. sitten tärähtää sopivasti vierasreissun alla. Ja Metusalemkinhan on tulossa Tampereelle, eikös niin? No joo, tuossa niin sanotun hiihtolomaan kunniaksi pieni hotellireissu Raumalle ja sitten siitä siirtyminen Tampereelle, niin odotan kyllä innolla. Joo, ei muuta kuin 2.3. Nokia-areenalla nähdään. Se on morjens. Moi moi.